Morjesta kaikille, minä olen Päkkösen Mika Net-Elevaattorista. Tänään olisi tarkoituksena havainnollistaa teille, mitä on responsiivisuus kotisivuilla. Ja se tapahtuu yksinkertaisimmilleen silleen, että painetaan tuolta pienennysnappia ja ruvetaan siirtämään reunusta sisäänpäin. Huomaatte, miten sivusto muuttuu. Elikkä nyt kun seuraatte tuota menua, valikkoa, niin se muuttuu. Ja tuossa on yksi breakpointti, missä se muuttuu mobiilivalikoksi. Eli valikko aukeaa sitten mobiililaitteessa tai tabletissa tälle. Kun mennään takaisinpäin, niin tässä se on tämmöinen normaali valikko. Mennään sisäänpäin. Slideri muuttuu tässä koko ajan pienemmäksi. Tekstit muuttuu erilaiseksi. Tässä kohdassa näkyy hyvin tämä breakpointti. Eli tuossa oikealla puolella oleva tuo mobiilisivun teksti siirtyy tänne responsiivisten alapuolelle. Eli kun mennään sisäänpäin noin, niin se on täällä alapuolella. Sitten esimerkiksi Google Maps täällä. Se on tehty myös responsiiviseksi. Eli se on hyvinkin yksinkertainen, kaikki sen pystyy tekemään itse. Mutta se voitaisiin katsoa jossain toisessa videossa sitten, miten se tehdään. Eli mapsi muuttuu koko ajan pienemmäksi, mitä pienemmäksi näyttö menee. Eli tässä olisi mobiilipuhelimen näyttö. Tässä olisi tabletin näyttö. No. Ja kaikki puhelinnumerot ja muut pitäisi olla ehdottomasti tehty silleen, sähköpostiosoite pitäisi olla tehty silleen, että kun puhelinnumeroa esimerkiksi painaa, niin se ottaa sen puhelinnumeron suoraan näytölle. Eli se on helppokäyttöinen silloin sivuston selaajalle, joka selaa älylaitteella tätä sivustoa. Kaikki napit pitäisi olla helppokäyttöisiä. Tuolta yhteystiedot. Eli käytännössä jos asiakas ottaa nyt tämän sivun auki älypuhelimella ja painaa se peukalolla tuosta, niin puhelin soitto lähtee heti. Tätä ei tarvitse millään tavalla copy-pastata tai mitään muuta vastaavaa. Aina hän painaa sen tuosta, niin puhelu lähtee suoraan, tai hän painaa sen tuosta, niin saa vaan älypuhelimen sähköpostiohjelman ja pystyt lähettämään sähköpostia heti. Nämä on helppokäyttöisyystoimintoja, mitä nykyään vaaditaan nettisivuilta. Siitä tuli mieleen, että Suomessa on tällä hetkellä nettisivuista 22% responsiivisia. Esimerkiksi Google mobiilihakujen määrä kasvoi viime vuonna 137%. Eli mobiilikäyttö lisääntyy aivan käsittämätöntä vauhtia. Sen takia kaikkien yritysten kotisivut pitäisi olla ehdottomasti responsiivisia. Se, että jos asiakas selaa kahta kilpailevaa tuotetta, sanotaan putkifirmoja, toisella on responsiiviset sivut, toisella ei ole. Hän selaa niitä älypuhelimella, niin mitä luulet, kumpaan hän ottaa yhteyttä, jos kaikki on helppokäyttöistä ja yhden näppäyksen takana on puhelinnumero. Ja hän tulee varmasti ottaa siihen yritykseen yhteyttä, millä on responsiiviset sivut. Totta tuosta vielä semmoinen sivusto, mikä ei ole responsiivinen. Eli tässähän kun reunasta viedään sisäänpäin, niin tässä ei tapahdu mitään muuta. Tätä on asiakkaan vaikea lukea, jos hän rupeaa tuosta lukemaan, niin hän joutuu siirtämään täältä kehyksestä tätä tekstiä. Ja sivulla olevat mitkään kuvat ei muotoudu tämän mukaan, eli hän ei saa hyvää käyttökokemusta tätä sivustolta. Meillä responsiiviset sivut hinta lähtee 890 nolla-alvilla ylöspäin. Ihan perussivut saa 890. Sitten jos sinne ruvetaan tekemään slidereita,
Facebook-integrointia ja muuta, niin hinta tietysti pikkusen nousee. Mutta 890 alvi nolla, niin sillä saa jo yritykselle kotisivut, ja ne pystyy maksamaan 203 erässä. Eli sekään ei ole ongelma. Pyritään auttamaan yrityksiä siirtymään mobiiliaikaan. Eli responsiiviset sivut mukautuu sivua selaavan laitteen näytön mukaan. Ei-responsiiviset sivut ei tapahdu mitään ja erittäin vaikea selata. Kiitokset tästä. Minä olin Paikkosen Mikanen Elevaattorista. Morjens.